Morjens, on timppateatta, The Sims 4 nimestä maailmasta. Ihan uudella porukalla lähdetään liikkeelle. Meillä on vanha jätkä, joka haaveilee kuolemattomuudesta, jotenka ehkä lähdetään ryppäämään nuoruuseliksiiriä tai mahdollisesti teidän klooneja. Tiedemiesura odottaa häntä. Hän haluaa myös päästä viemään tuon neitosen, pikkuneitosen, joka muuten on hänen tyttärensä, takaisin avaruusolioiden pariin, koska tänne maahan tuli käymään avaruusneitonen ja tää vanha pappa huomasi sen ja hurmasi sen ja pisti pullia uniin näin sanoakseni ja siitä tuli tää neitonen. Valitettavasti kuitenkin se tyttönen ei halunnut pitää tätä pikkusta tytärtään, vaan jätti sen tänne meikäläisen vaivaksi. Jotenka selkeä päämäärä tässä hommassa ja lähdetään sitä suorittamaan. Energia on ihan nollissa tyttösellä, mutta muistakaa lapset, aina pitää tehdä läksyt ennen nukkumaan menoa. Vielä on aikaa, vielä on 5 tuntia aikaa ennen kuin pitää jälleen kerran lähteä töihin. Ja 25% vasta valmis. Kyllä antavat paljon läksyjä. Aika törkeet settiä antaa näin pienelle tytölle niin paljon läksyjä. Ettekö oikein koululaiset ihan samaa mieltä, että ei koulusta mitään läksyjä pitäisi saada. Alakerrassa on tämmönen hyvin aktiivinen puoti, mikä on aina täynnä asiakkaita, kun se on päällä. Toi keltapaitainen kaveri tuolla on meidän myyjämme, ja meikäläinen omistaa tämän paikan, jota minä voin myös myydä täällä ja jutella. Ja tervehtiä kaikkia asiakkaita. Tarkoitus olisi siis myydä paljon kaikkea hienoa juttua näille tyypeille. Ja me saadaan 25% enemmän, mitä meillä menee kustannuksia näiden ostamiseen. Tosin sitten on tietenkin ton kaverin palkka, että toivottavasti tekee sitä kauppaa paljon, tai muuten ollaan ihan miinuksella heti kohtaa. Oikeastaan alakulmassa on tällainen pieni ikoni, mistä pystyy sitten tsekkailemaan, että miten kaupalla menee juuri tällä hetkellä. Eli mitään ei ole vielä ostettu tänään, ja on auki ollut 1 tunnin vasta. Ja nyt hei kaverit, tehkääpä niitä kauppoja, että nähdään, että miten tämä homma alkaa sujumaan. Etupisteellä voi ostaa kaikennäköistä kivaa lisähommaa. Meikäläinen homma on varmaan toisen lisätyöntekijän ainakin tänne, ja sen jälkeen pitäisi varmaan hommata nopeampaa hyllyä ja nopeampi kassa ja kaikkea muutakin kivaa. Mut joo, ollaan siis ihan alkutaipaleella vielä tässä hommassa ja 4 000 on tällä hetkellä rahaa tällä. Mä voin laittaa lisää mun talouden varoista tällä tavalla, mutta ei enempää anneta tälle. Tän pitää pystyä pärjäämään itse ja se olisi niinku tarkoitus, että tää kauppa pysyy tällä ihan omana juttunaan. Normitalon alle ei voi tehdä kauppaa, jotenka jouduin valitettavasti tekemään tästä koko paikasta kauppa-alueen, jotenka me asutaan nyt sitten kauppa-alueella eikä kotona, joten sitä varten näissä on tämmönen pikkunen ikoni. Mut hyvin nää kyllä täälläkin asustelee, ettei siinä mitään. Täällä onkin sitten ensimmäiset kaverit valmiina tekemään kauppoja, ja kutsutaan asiakas kassalle, olin sanomassa, ja tää on toinen kaveri. Mä määräsin tän kaverin tekemään työtehtävää, mutta ilmeisesti ei, come on, hei, toi mun työntekijä ei tee yhtään mitään, täällä voi hyvänen aika sentään. Kutsu kaveri kassalle, come on, saadaanko me siitä? Hei, lopeta nyt se juttelu siellä niin ja hoida keikkaa, hei, please. Meidän pitäisi tehdä täällä bisnestä, hei, se lähtee menemään just kohta. Siis mulla on 2 työntekijää tossa, ei kumpikaan eteen mitään. Hei, come on, voitteko tehdä jotain, please, nyt, joo, nyt toi sai ton kassalle. Eli nyt se sitten pimpottelee tossa blim blam blam blam. Oh, siellä on seuraava kaveri. Hei keltuais kaveri, hei, ootko valmis tekemään töitä? Aha, Pirkko tekee jo tätä, eli se kutsuu jo asiakkaita kassalle, vaikka se vaan tossa ihmettelee, eikä tee yhtään mitä, vaikka täällä on 2 kaveri venaamassa. Come on, hei, Pirkko, herää henkiin ja tee töitäs. En mä osaa tehdä mitään töitä, ei pysty tekemään töitä. Vitsi, nyt hei, please. Siis Pirkko vaan kattelee tossa. Hei, pitäisikö mun kenties tehdä kauppaa täällä? Eiku, mitä mä täällä seisoskelen? En mä tajua, vitsi. Ei, hyvänen aika, sen pitäisi tehdä tätä hommaa jo. Mut ei pysty, ei kykene. Se vaan se. Come on nyt, hei. Saitte sen? Jes, viime hetkellä Pirkko tajus, että hei, mun pitääkin tehdä duunia täällä. No niin, mahtavaa. Oi vitsi, toi on myös koulussa. Mitä hittoa tää täällä nukku? Ei hyvänä aika. Nyt ylös sieltä. Ja kouluun siitä, hei.
poissa koulusta. Ei. Mun pitäis kyllä kuristaa nää simikaverit, siis kun... Ei tajua. Nyt hei, please, ylös sieltä. Okei, vastataanpa rehtorille ja lähdetään kouluun. Pystytkö menee vielä kouluun, please? Alright, no mitä se nyt siellä huutaa vessaa? Onhan täällä vessa, kannattaa käydä siellä, jos on pissihätä. Menehän nyt äkkiä sinne. Hyvä, hyvä, toi tyttönen lähti kouluun. Kaikki hyvin, nyt pitäisi sitten saada toi tosta noin. Hei, mitä hittoa toi taas tekee tuo? Pirkko Nurmi, hei. Can you duuna sun duunii, hei, please? Siis mikä ihme tätä kaveria vaivaa, kun ei pysty, ei kykene siis ollenkaan. Mua ärsyttää super paljon tää naikkonen, se ei tee ollenkaan täällä hommaa. Se on päästänyt ainakin 2 tai 3 asiakasta jo tästä näin ja nyt mun pitää taas hoitaa tota asiakasta, mutta nyt sekään ei taju. Hei please, no nyt sekin lähti sitten menemään, kun tää munkin äijä oli vähän, Siis eihän tää kauppa nyt ollenkaan toimi täällä, siis mistä mä hitto maksan täällä yhtään mitään? Yksin täällä teen hommia nyt sitten, kun se mun myyjä lähti jonnekin. En tiedä yhtään, mihin sekin oli taas menossa. Käskin sitä täyttää hyllyt, mitkä on tyhjinä, mutta ilmeisesti se päätti, että minäpä lähetän sitä vaikka kotia sitten vaan menemään. Oikeasti tarvitsin enemmän työntekijöitä tänne, niin tulisi enemmän myyntiä, mutta kuten näette, niin ihan mukavasti on tullut tänään rahaa. Että ei olla mitenkään kyllä niin kuin miinuksen puolella tässä tänään. Mutta oikeesti jonkun pitäisi täyttää koko ajan tuolla hyllyyn sitä mukaan, kun menee täällä tavaraa. Ja täällä on jälleen kerran vaikka kuinka paljon näitä jotka haluaisi ostaa jotain. Hetkinen, missä se tota? Täällä on tää kaveri. Sille pitää mennä myymään jotain seuraavaksi. Meikäläinen on ihan finaalissa. Aha, siellähän tulee toi toinen kaveri. Hei, sille vois kans sanoa nyt sitten, että hei, kutsupa asiakkaita kassalle. Please. Ah, toi suuttu täällä tää pikkuskin, että mäkin haluun tommosen jutun. Mut sit onneksi tää iskä oli semmonen, että jum jammi kuule, oot hiljaa vaan, saat jos saat. On muuten alakoulun oppilaan elämä rankkaa. Se on, että sä käyt koulussa, teet läksyt, meet nukkuu, käyt nopeasti suihkussa ja sitten takaisin sinne. Ei kerkee mitään elämällä muuta tehdä. Nytkin on niinku 5 tuntia vaan aikaa, eikä tää on muuta kuin kävinyt nukkumassa siinä välissä. Että kysynpähän vaan, että mitä ihmettä, kauhean rankkaa elämää niinku näin pienellä lapsella, että ei mitään sääliä. Siis tosi törkeet setti. Mut saa sen tää leikkiä tuolla nyt sitten hetken. Valitsemme tieteilijän uran, sitä me ollaan ennenkin käyty jo tekemässä muilla simeillä, mutta se ei vaan on niin parhautta, jotenka lähetään duunailemaan ties mitä kokeita sinne ja sit päästään käyttämään myös niitä mun salaisia laboratoriovehkeitä siellä alakerran puolella. Meillä kyllä on 2 vessaa oikeesti olemassa, mutta jostain kumman syystä ne haluaa aina käyttää tätä alhaalla olevaa vessaa ja täällä nähtävästi on joku pikkasen rikki tai jotain. Haisee kauheesti. Mitäs tää tyttönen, että jokos se ois niinku lähtöä? Ei, kun oppitunti on vielä 5 tuntia aikaa. No hienoa, mennäänpä katselemaan tänne lasten kanavaa sitten vähäksi aikaa. Kotitehtävätkin on jo tehty, jotenka no worries enää. Tälle isännälle on tosi tärkeää, että hänestä tulee isona mestarikokki, kuten myös meikäläinen haluaa olla, kuten varmaan tiedätte joistain videoista. Mitäs te muuten ootte viimeksi kokkailleet? Ja kuinka hyvin se mahtoi onnistua? Heittäkääpä kommenttia ja kertokaa pahimmista tapauksista. Ja tosiaan pitäisi valmistaa 2 ateriaa inspiroituneena, mutta meikäläinen ei kyllä taida olla tällä hetkellä ollenkaan inspiroitunut, vaan hyvin hyvin tukalassa tilanteessa, koska meikäläisellä on kauhea nälkä. Tää kaveri ei saa olla nälkäisenä ollenkaan, koska tällä sattuu olemaan, missäs meillä onkaan ne jutut täällä, kyllä täällä. Hän on ahmatti ja se tarkoittaa sitä, että hänestä tulee hyvin hyvin vihainen, jos ei saa sapuskaa. Ja näyttää olevan hyvin hyvin tukalassa tilanteessa, kun kaveri haiseekin ihan hirveesti. Alright kaveri, sit kun sä oot valmiina siellä syönyt, niin sit sä voit käydä kuule tuolla noin. Mene hoitavaan kylpyyn. Kyllä, se kuulostaa todella hyvältä ja otetaan oikein tommonen ruusun terälehti kylpy. Oi jees, mäkin halusin joskus kokeilla. Työntekijöitä on 2 tällä hetkellä ja menee 64 simelionia per tunti, eli aika isot laskut tulee näiden työntekijöiden pitämisestä. Mutta mahtaiskohan tää olla kuitenkin niinku parempi kaveri, koska täällä olisi niinku 3 myyntiä,
4 tätä liikkeenhoitotaitoa ja sitten 2 no työmoraali on kyllä vähän huono tossa, että silleen, mutta kun miettii, että se olisi ehkä parempi kuin tää jätkä. No katsotaan, miten toi jätkä pärjää täällä, pystyykö se myymään mitään ja kehittyykö se ollenkaan. Nyt on kuitenkin putiikki auki ja pitäisi laittaa näitä juttuja. Oho, heti tulee 600 eukkoa tosta noin miinusta ja täälläkään ei ole näitä muuten ja voi vitsi. Heti tulee miinusta kyllä niin kauheasti, että ei hyvänen aika sentään, ei hyvänen aika. Voi, täältä tulee kyllä varmaan huono päivä. Katsotaanpa määrä työtehtävä tälle kaverille ja laitetaanpa, että vastaa asiakkaiden kysymyksiin. Tämä toinen kaveri voi hoitaa sitä myyntiä sitten ja toivotaan, että tämä nyt sitten osaa hoitaa sitä myyntihommaa. Eikä vaan seiso paikallaan, kuten viimeksi koko ajan oli tossa. En mä tiedä, että tekeekö tää muuten mitään muuta tässä nyt. Vai kutsuuko hän vaan niinku kassalle noita kavereita. Tää nyt seisoo tää toinen jätkä täällä ainakin oikein täällä. No eihän tässä kai mitään tarvitse tehdä. Et no mitä muuten mä oon ihan täällä nakuna täällä. Kysynpähän vaan. Shai. On aika saisee tää homma, kun ollaan täällä ihan nakuna vaan. Voi ei! Kun mä otin sen duunin vastaan, niin tää sanoi, että Matti lähtee töihin tutkimuskeskukseen luotettavan muistikirjansa kanssa. Ehkä tänään on suuren läpimurron päivä. Haluatko mennä hänen mukaansa? Ei nyt pitänyt tulla tämmöstä, mun piti sanoutua irti sieltä. Mut ilmeisesti se ei tullutkaan irti. Mun piti tänään vaan testata, miten tää liike toimii. No jouduttiin tänne duuniin sitten, vaikka ei pitänyt tänne lähteä ollenkaan tänään seikkailemaan, mutta pidetään nyt hyvää huolta näistä kasveista ja kerätään täältä satoja ja kaikkea muuta kivaa duunaillaan. Mitä sä siellä huudat? Eikö sinne mukaan pääse kastelemaan? Rohkeasti vaat menet pissimään. Sato on korjattu, jotenka jatketaan tänne respaa kertomaan, että moro, mä tulin tänne näin sitten duunailee hommiin. Mikäs tää karkki on? Otappa sitä karkkia. Namusetä on tullut tänne töihin. Mä jaksa sun juttujas. Sä oot niin kauan. No mitä sä siihen keskelle tulet? Et sä voi tulla vaan tolleen keskelle. Siis ihme kaveri. Noniin. Kepposta tulee. Tää on tämmönen keppostelija tää mun tyyppini. Täällä näyttää menevän oikein. Oho. Me ollaankin ihan romanttisella meiningillä tän kaverin kanssa nyt sitten. Yli 1/4 on mennyt jo aikaa, enkä ole mitään saanut vielä täällä aikaiseksi, jotenka yritetään keksiä tää Judemi. No niin äkkiä tänne nyt sieltä, osaatko tulla? Unohdat ne tyttöset nyt hetkeksi ja tuu keksimään tänne juttuja. Tärkeitä juttuja. Mä sain tän idean, kun mä olin kylvyssä, siellä ruusukylvyssä oltiin ja siellä vähän kosketteli itseäni ja sitten tuli tää idea. Impulssi hälytin. Ei kun säilytin. Joku semmonen kuitenkin jo. Nyt sitten naputellaan se tonne ja katsotaan, että minkälainen masina se oikein onkaan. Näin, täällä rakenneltiin joku systeemi. Voidaanko me ottaa tää tästä pois? Ei kun, pois se sieltä. Otan nyt se pois. No hyvä, ja nyt sitten käynnistetään tää masina tästä. Katsele käynnistä. Näin. Alrighty, then ollaan jo tosi pitkällä. Sitten pitää tehdä kokeita kemian laboratoriosysteemi Häsvärillä, eli tätä ilmeisesti koe. Elä juttele sen robotin kanssa siellä, ei ole kuule, ei ole aikaa kuin yli puolet on mennyt jo ja ei ole paljon saatu aikaa. Että huh, oot vähän hidas kaveri kehittelemään juttuja. Tänään pyydetään tuolta kristalleja ja mitä täältä muualta sais. Tuoltakin sais metallia. Rakentelehan siellä nyt jotain hienoa. Hui juppista keikkaa sentään. Kauanko tässä pitää näitä kokeita tehdä? Kohta räjähtää varmasti. No ei räjähtänyt edes. Aika hyvä. Onnistunut seerum ekalla yrityksellä. Olen aika tyytyväinen sinuun kuule kaveri. Sitten mennään. Sitten mennään tekemään tänne tää toinen juttu. Tänne näin tuut katselemaan tänne äkkiä kuule. Unohdat niitä kaikki muut. Katsellaan tätä uutta mahtavaa juttua. Se toimii. Mitä tää oikein kattelee vaan tuossa? No niin, sieltä se tuli jo. Hyvä. Sitten noin pitäis pyytää sitä metallia näiltä kavereilta. Sekoita keinoruokaseerumi. Onko mulla siihen noin kaikki jutut?
Katsotaanpa, syntetyt noin se, joo, keinoruoka, mahtava juttu, kerätään se vielä just saamaan tässä näin viime hetkellä. Saiks mä sitä metallia, hä? Ei flirttailla täällä työaikana, etkä tosiaan on menossa sinne vessaan. Et on menossa sinne nyt, ajaa, se ei antanut mulle mitään metallia valitettavasti. Ja se täällä taas annetaan vähän karkkia. Otas siitä karkkia. Tää on kyllä oikein semmonen setä, että kaikkia näitä pikkutyttösiä täällä. Mä oon varmaan suoriutunut tosi hyvin mun päivästä, koska toi koko palkki on täynnä. Jees! Mut tehdään nyt tää keinoruoka tässä nyt ainakin vielä. Ja toivotaan, että tulee paljon palkkaa. Posahtaako? Ei posahda, posahtaa. Ei posahda. Tuliko sitä hyvä? Onnistutko ihan heti? Onko se valmista? Oh-oh. Mahtokaa se onnistua. Jes, se onnistuu. Et meillä on nyt tommonen seerumi olemassa. Mahtava juttu, mahtava juttu. Juottai aina jollekin. Annetaan tietenkin tälle mun kaverille, koska tää on mun paras kaveri, niin nyt niin annetaan tälle se. Missä tää on? Missä se on? Missä se on? Kokeile seerumia. Kyllä. Keinoruoka seerumia. Annetaan se tälle tyttöselle. Ja katsotaanpa, että mitä tästä tulee. No tappa siitä. Tää on ihan turvallista. Se jäi henkiin. Hyvä homma. Se taisi olla oikeasti turvallista. Mitäs mitä annetaan? Kehu työmoraalia. Meillä on aivan mahtava työmoraali täällä kuule. Todella hyvin on tänään mennyt nämä kaikki hommat ja hienompi juttu. Mitäs muuta? Otetaan tästä vähän romanttista meininkiä ja kysytään uskallijalta kysymyksiä. Vai kaveri halusi mennä heti tietokoneelle, kun tietokone vapautui. Aika törkeä kaveri. Voisit niinku pikkasen niinku miettiä tota hommaa pitemmälle, että kun siinä on kuitenkin tyttö vieressä, niin voisit sen kanssa vähän niin kuin enemmän viettää aikaa, mutta ei. Pitää mennä kirjoittelemaan Noelle. Vuoro päättyy. Matti teki tänään aivan upean mahtavaa työtä. Kunnia akateemikkojen piirissä ja tieteelliset saavutukset ovat aivan nurkan takana. Matti sai ylennyksen ja on nyt keksijäharjoittelija. Hän saa 8 simelioonia enemmän tuntipalkkaa, eli yhteensä 32 simelioonia per tunti. Lisäksi hän sai seuraavan bonuksen, 192 simelioonia, uusia vaatteita ja matka tähtiin. Hänen seuraavan vuoronsa on maanantaina kello 10. Mitä tää kaveri oikein tekee? Tää pistää tota ainetta tohon tietokoneelle. Voi pitsin daiju, sä hajotat sen. Et sä nyt tajua, ei noin niitä. Se rikkoo täällä tuotteita selkeästi, voi hyvänen aika sentää. No en tiedä rikkooko, no, mutta se on ainakin mun mielipide tästä asiasta. Mennäänpä tota noin, enkaan nyt juttelemaan. No minkohan toi on menossa? En tiedä. Lähti sitten vaan menemään, kun ei ollut kivaa täällä ilmeisesti. Me ollaan ihan miinuksella täällä vielä, koska korvattiin noita myytyjä tuotteita. Ja nyt sitten hoitakaa näitä bisneksiä, siis toi... Miks toi on tommonen? Miks ei toi hoida sitä hommaansa? Hei, ja miks munkaan jätkä ei tee mitään? Mene nyt juttelemaan ton kanssa, kun se lähtee pois. Voi ei! Siis tää on niin ärsyttävä, kun nää ei tee näitä hommia. Se onko se oikeasti niin vaikeeta? Ei voi ymmärtää. Joo, ja toi menetettiin toi kauppa nyt sitten, kun jengi ei vaan tee täällä töitä. Taas siis mua ärsyttää suunnattomasti. Tästä tulee suuri miinus tälle kauppatsydeemille. Ei voi mitään siis. Siis iso miinus, koska jengi ei vaan hoida noita kauppoja loppuun. 5 tuntia ollaan oltu tässä näin jo auki ja noin kauheasti vielä miinuksella, niin ei ole tosiaankaan hyvä juttu tää ollenkaan. Oho, nyt se keltuainen osaa ottaa tuolta. Hyvä, mutta tuolla on toinen lähössä. Vai lähteekö se? Meikäläinen menee sinne ja meikäläinen pelastaa itse tilanteen. Hyvä. Nyt mä laitoin noin molemmat tyypit, että niiden pitäisi ottaa jengiä kassalle. Niiden molempien pitäisi tehdä siis sitä myyntityötä tuolla. Mutta toivottavasti tää on edelleen täällä naureskelevassa vaan noitten kanssa.
tuleeko siellä, täällä ei ole kukaan, kukaan ei halua mitään ostaa, hyvä, hyvä, ollaan tilanteen tasalla tällä hetkellä. Ja toi kaveri sai myyntitaidossa nelostason, mutta miksi tää ei koskaan tee niitä hommia ilman, että mä saan kauheat raivarit ennen sitä, niin se onkin kysymys tää. Miinusta, miinusta, miinusta vaan. Toi sanoo, että täällä on tosi kiva, olet mahtava pomo ja olen tosi tyytyväinen. Se kun vielä osais myydä jotain, niin mä olisin tosi tosi iloinen siihenkin tyyppiin. Yrittäkää nyt tehdä sitä kauppaa. Siis nyt tuolta meni just kaksi isoa noita tauluja. Ne maksaa varmaan ihan kauheasti. Ja sit tulee taas miinusta lisää tonne. Siis meidän pitäisi päästä voitolliseen systeemiin vielä tänään, mutta nähtävästi se on ihan mahdotonta. Jaahas, toi toinen jätkä nyt lähtee kotiin, koska ollaan tehty jo yli töitäkin täällä ja kaikkea. Ja 400 ollaan edelleen miinuksena tästä näin. Ja mä pistän tän kiinni nyt sitten, niin katsotaan vähän, että mitä tässä oikein tapahtuu. Elikkä 5 esinettä myytiin tänään, 1266 miljoonia saatiin, oltiin 10 tuntia auki. Sitten meillä on tää hyllyttäjäjätkä Lorula Toni, joka saa 24 miljoonia ja oli siellä 9 tuntia duunissa. Ja se oli 216 miljoonia. Sitten meillä on kassanhoitaja, joka saa 40 ja se on 360. Mä en kyllä tiedä, onko toi Nurmisen armon arvoinen, mutta minkäs teet. Eli yhteensä meni 576 miljoonia palkkoihin. Ja hyllyjen täyttömaksu tonni 720. Eli nettotuotto on tänään miinus tonni 30. Ei mene kauhean vahvasti, täytyy sanoa. Ei ollut ollenkaan tarpeeksi myyntiä verrattuna kuluihin, vaikka mulla on 50% hinnan kate. Et aika lailla ikävästi meni nyt kyllä tämä päivä. Hyvin, hyvin ikävästi, ettenkö sanoisi. Ja näihin kuvia tunnelmia onkin hyvä jättää tämä ensimmäinen pelisessio. Tässä käytiin siis läpi, että minkälainen on tämä kauppa-tsydeemi.